Oikein hyvää iltaa meidänkin puolestamme. Hyvää iltaa. Leikkaajien vastuulla on elokuvan rytmin ja rakenteen luominen ja kaiken turhan karsiminen. Päitä putoilee eikä päätöksistä voida valittaa. Varsinkin kauhuelokuvissa nopeat leikkaukset ovat elintärkeitä. Meillä on suuri kunnia jakaa vuoden parhaan leikkauksen Jussi-palkinto. Ja ehdokkaat tulee tässä. Ben Mercer, Vuosaari. Mulle voi tehdä mitä vaan. Mitä vaan? Mitä sä nyt puhut? Tiedätkö, mä oon siinä pelkkä niinku koekuvaaja. Mikä... Riitta Poikselkä, kova sika juttu. Mikä I jälkeen tulee? Kato, osta nyt oikein. M-I-N-E-N, ihminen. Osta nyt oikein. Meitä oli 5 jäbää. Jenny Tervakari ja Maarit Lalli, kohta 18. Meillä oli ihan normaalit perheet. Normaalit ongelmat ja normaalit fiilikset. Ei nyt oikeastaan mitään, mistä me oltais päästy yli. Ja Jussin saa Riitta Poikselkä! Tämä on Riikka Poikselän ensimmäinen Jussi.